Mä aion tänään katsoa yhden suomalaisen lasten elokuvan. Sen nimi on kuin Lumikuningatar. Päivi Hartsell unohtamaton fantasiaelokuva. Tässä on kuva. Mä ostin tän tänään Jämsän S-Marketista. Hinta oli 4 euroa ja oliko se 95 senttiä kuitenkin. Niin mä pienenä tyttönä katsoin tätä ja mä olen sitä aina kirjastosta, mutta nyt löytyy ihan kaupasta elokuvana. Niin mä luen tämän juonen. Jännittävä fantasia-elokuva on kertomus pimeyden ja valon hyvästä taistelusta. Kaunis lumien kuningatar lummoaa Kain saadakseen pojan avulla haltuunsa vihreän kiven. Sen taikavoimalla hän hallitsi jäistä maailmaa ikuisesti. Kain paras ystävä Kerttu lähtee vaaroja täynnä olevan matkalle pohjoiseen vapauttaakseen pojan lumikuningattaren vallasta. Elokuva on kertonut lasten rohkeudesta ja kaikkien voittavan rakkaudesta.